Moi, mä oon Kirppu. Koira. Joo, ihan oikea koira, vaikka mä oonkin aika pieni. Mä rakastan haistelua. Siis sillai, come on, tuu nyt äkkiä, tuu, mennään, mä haluan näyttää kaikki haistelut. Ja kato, tuolla menee mun kaverit no, sellainen lenkki taas tällä kertaa. Voiko tota lenkiksi sanoa, kun neiti käy juoruamassa pihassa kaverinkaan? Se ajattelee, että mä oon pieni ja söpö, niin mä en tarvitse liikuntaa. Mutta sen sijaan mä tarvitsen suihkun, ihania tuoksuja, karvan kiillotusainetta. Joo, ja sit tulee tää ihan paras vaihe. Nolo, tiedän. Joo, no toi nolotushan kannattaa kestää, että pääsee tonne ulos, ettei tuu kylmä. Niin, paitsi että en mä pääse tapaan kavereita tai lenkille, mä pääsen ostoksille. Tai sitten johonkin kylään. Saahan siellä herkkuja. Muffinseja. Ottaisin paljon mieluummin tota nappulaa. Jonain päivänä mä oikeesti nostan tän mun ruusuntuoksuisen pikkupepun maasta. Katon milloin toi ovi aukee ja sitten